No niin, eli nyt olisi tarkoituksena katsoa tuosta Alfasta kampperikulmat. Työkaluna olisi tällä kertaa tämmöiset metrin mitta ja sitten tämmöinen digitaalinen astenäyttö. Ja mittaa me tarvittaisiin alkuunsa siihen, että katsotaan, että se auto istuu suorassa. Tietenkin sen kuuluisi olla suoralla alustalla, muutenhan mittaustuloksista ei ole oikein niin varmuutta, että mitä ne sitten kertoo. Otetaan vähän tätä korkeutta. Semmonen 61 ja 1 näyttäisi olevan täällä kuskin puolella. Ja apukuskin puolella 61 ja 3. 2 ja 3 siinä. Parin pintaa, pari milliä ero, eli riittävän suorassa. Sitten jos tiedetään, että autossa on joku suora kohta, sitä voidaan käyttää sitten nollaamaan tää mittari, että jos siinä on vaateri tossa kohtaa. Siihen me se mittari sitten nollataan. Juho pitää tosta. Juho pitää tosta. Katsotaan vaikka kuskin pyörä ensimmäisenä etuinen. Nähdään, että 2,5, 2,6 astetta näyttäisi olevan negatiivista kampperia nuolen mukaan. Ja mitä se sanoo sitten apukuskin etupyörä? Apukuski. Niin, apukuski. 2,7, eli ihan samoissa mennään. 0,2 enemmän sitten toisella puolella. Ja katsotaanpa sitten tuo oikea takainen. Takana, joo. 0,6 astetta näyttäisi olevan. Juho muisti. Juho muisti. 0,6 astetta negatiivista. Ja vasen takapyörä sitten vielä viimeisenä. Mitäs siellä nähdään? 0,5 astetta negatiivista. Että takapää nyt ei ole vielä 0,4-0,5. Niin ihan vielä ratasäädessä, mutta kyllähän silläkin on ihan kerkeä. Semmonen homma se oli. Mitähän muuta tänään ehtisi tekemäänkään.